Se on skipattu. Mä haluan olla Dylylyli. Et sä saa olla Dylylyli. Miksi niin se vaihtanut Dylylyli? Koska mä oon Dylylyli. No älä oo Dylylyli. Vai saavat aina. Voidaan ostaa Demolition tai ostaanko Demolition tai? No en mä tiedä, jos salee vois. Chiching. Sinne meni. No mene nyt pois, mene nyt. Tuu nyt tänne. Mä tuun. Säkin oot nainen. Nainen! Niin sit on ollutkaan porotta keltaista kakkaa. Ei, tää mennä tänne. Ai, okei. Okei. Hoplaa, mitäs? Wow! Senkin sikaa! Lol, läntästä naamallis. Hei jäbät. Me ollaan nyt pahoja tyttöjä, me hakataan kaikki kundit. Me ollaan nyt vapaalijalla. Täällä on masi. Kuinkas pitkään olemme jo pelanneet Ziggy? Oh, mitä paljon rahaa! No, se on Ziggy ja Zale. Ziggy ja Zale. No okei, me ei nyt kerätä näitä kaikki raheita, vaan no, mennään seuraavaan paikkaan. Mennään kaupunkiin. Let's get wild, girlfriend! Pois mun traktorin tiet. Sä voit olla mun juoppokuski. Täällä ei oo suja tiet missään, kun mä tuun. Tossa on joku pinkki mobiili. Mun pinkki auto, tää on niin mun. Mihin hittoon? Vois mennä ohi. Voiks tää peruuttaa? Voi. Millä? Sillä, että mennään kaupungitalolle. Poliisi jo. Mä oon ihan sairaan huono kuski mänsä, koska ne voit. Kato sateenkaaria, oh my god. Mennään tänne, okei. Okay. Mä osaan pysäköidä kyllä. No hyppäis jo nainen. Ja pois! Mä tuun. Sä olit liian hidas tulemaan. Ah. Mä skippaan tää. No ei näköjään. Se on poliisiasema. Meillä oli sellainen poliisiasema. Pienenä. Ei oo enää. On me vissiin ne palaset talla. No viisanen. Ja miten näistä kyllä voidaan rakentaa, kun ei vissi ohjeet. Niin. Paljon me lapella tuomaa. Lol. 30 minuuttia. Bad cop. Wakey wonderland, come on wake up, yeah. Okay. Mitä? Piece of shit. Toi oli hauska hahmo. Nyt siinä on adressiongelma. Se on bad cop, sinne ei mitään ongelmia. I watch a lot of cop shows on TV. Isn't there supposed to be a good cop? Oh yes, but we are not done yet. Hi buddy, I'm your friendly neighborhood police officer. Would you like a glass of water? Yeah, actually. Too bad. That's disgusting. Oh my goodness. Sä et voi rikkoa meitä. Kenellä me nyt päästään tehoa? Emmetil ja Tyylilyyli. Mutta se Emmetti on tossa. Niin, toi vapahtaa sen. Ai jaa. Sä. Toista sana Tyylilyyli. Kuitenkaan. Sä tulee kyttiksi. Kuole. Lol, mä oon Tyylilyyli. Mä haluun olla Emmet. Miks et haluu olla Emmet? Mä haluun olla nainen. Nainen! Only turret sen pärätäisin laser. Vittu, kun en oo tehin lukea. No. No perkele, rakenna se! Ei se osaa. Very fussy. Ai eiks tää niinku pysty rakentamaan? No ei, kun se tarvitsee ohjeita kaiken rakentamiseen. Oh my fucking god, mitä on uusi.
Tuolinen rikki. Ja tuolinen rikki, se on tuhoutumaton tuoli. En minä kaikkien ole tuoli. FIFA-päkkien avaajien pitää ostaa toi tuoli. Kui? Kun aina heittelee niitä, saatana. Okei. Okay. Sitten menee rikki. Onks jotain ongelmia? Perse. Mikäs tän tarkoitus on? Mä en myöskään ymmärrä niitä, jotka voi heittää vaan leikkaohjelman seinään. Niin kun mä olin töissä, niin ne tuli yksi asiakas, joka tuli etti Xboxiin ohjaint siihen Oneiin, koska se oli heittänyt sen seinään. Wow. Mä olin sellainen, voi lol! Mä kysyit sen, mitä se pelasi siihen aikaan. En. Call of Duty sit no, yks oli 12 V-tyyppi tuli ja... No ei ollut, se oli aikuinen mies. Vittu sun kanssa, voit sä vittu kuunnella? Helvetin vittu. En voi, watch your mouth, girl. En. No mitä? No mitä tää haluu? Ei meillä oo PC tähän. Kultaovi. Sitten pitää rikkoa kaikkia etsiä asioita. Kato nyt, mulla on enemmän rahaa kuin sulla. Ei me. Siistii musaa. Action. Ai saakin. Ovi auki! Kuolkaa aluset. Sulla on tässä. Sulla oli just. Miten se tuhoutuu? En mä tiedä, sun pitää kohdistaa siihen niin paljon juttuja kerralla, että se oikein kerralla menee kerralla kerrallukseen. Ja se nyt tahdo tehdä niin. Se on paska. Ahaa. Sun pitää leikkiä sillä, et sit tulee tommonen. Ota tuli poliisi! Tää Volt ei täällä hakkaa sen. Mä pystyn huolehtimaan ihan itse. Netkä pysty, sä tuusi. Meni sinne poraamaan. Mä grillaan sun analiisko. Hyi sua. Sä voit päästä naista tällä tavalla. Sinä et ole vaan nainen. Mitä? Tuohon itse. No en, kun sä tulit hakkaamaan mua. Niin. Boom, sakalaka. Me pannaan paikat remonttiin. Kaikki vaan paskaks, mikä niin joo. Teidän firma voi tulla korjaamaan kaiken. Pääseekö tonne? Ei, se poliisi pyrittää ulos, mutta se ottaa selvästi. Haluut sä turvaas? Kyllä se haluu. Pyylylyyli, oletan mä mäkkääty! No se on naisen perusominaisuus. Leikö naisen perusominaisuus? Tähän vaan hakkaa mua täällä. On nyt sulla enemmän rahaa, miksi sä oot enemmän? Koska minä olen villityyli. Siksi minulla on enemmän rahaa. What the fuck was that? Mikä? Miksi sä tapoit mut? En mä tiedä. En mä tiedä, miksi mä tapoin kaikki ne ihmiset. Aha, tämä tulee nyt. Mä nyt tuli kohtaisin rakentaa. Joo, tulla tänne poraamaan. Tullaan. Et sä voi rakentaa mun juttu, joten mä piti rakentaa sen uudelleen. Tyhmänainen. Älä hauku mua. Sä oot pihkas muuhun, saatana. En. Mun hahmo on homo. Miten mun pitää porraa? No nämä persveijät! Pitää mennä katosta läpi.
mutta poliisi ei mieti mitään. Poliisi. No. Poliisi jo. Pois mä tänne. Kiitos. Täällä on hissi. Se on sisään ulos käynti. Joo, tuolla tulee peli. Kytä tuli tyhjästä. Oh, mä voin rakentaa sitä. Sun se on tyyli lyyli. No vittu, rakenna nyt. Hei. Rakenna. Ei, niin pitää kerääntyä koko ajan, kun sen voi rakentaa. Mun massit tärkeät. No ammus nyt. No kävit siellä laittaa sen tonne. Minkä? No sen paperin, niin nyt tulee aivastus ihan kohta. Minkä paperin? Mene nyt, laita ulos sieltä. Aha. Tuohon. Ei mulla on kaksi out of 3. Kaksi out of three, mikä finglish. No saakeli. Noin, nyt on kaikki. Menkää. Mihin se meni? Pistää teille johon. Mä kuolee mun rahat levis! Ei perkele, täällä on kohta ruumis. Pöytä palasit, saatana. Ai. Ui. Täällä on joku videopeli. Onks tääkin destructible tuoli? Ei ole. Indestructible. Voit sä pelaa? Eikö tähän tarvita joku sininen ukko? Se on vittu avaruusheppu vuodelta 80. Tai 60. Ja se oli vissiin 80-luvut. Tuskin 60-luvulla oli legoja. Miksi? Joo, me ollaan molemmat. Mikä hiton pala? Voi paska! Ja se menikään suoraan sinne. Se on sinä! Sinä! Älä, mikä vittu on? Se oli toi vasen mustaa. Voi vittu, kun se nyt meni tonne. Se oot sinä. Se on tämä paska. Toi musta. Pikkunen palikka. Jao, toi. Ui saakeli. Oh, massi! Mitä vittu tää on? Aa. Onks toi sanonut, että pitää rämpää, vaikka tos onnistutaan? Mikä? Mä vihaan sua, mä hakkaan, mä etsit nää portaat alas, niin et sun niska täyttuu. Oi vitsi, sä vielä putosit. Nyt se tulee joku snipu. Ui! Vaan nyt, aha. Niin, vitu putos. Oi. Turretti. Nyt. Saisinko? Kiitos. Et saa. Juu. Puskaa. Jussi. Tussi. Täälläkin on turretti. Mikä on turretti? Voi vittu, kun sä et tiedä videopelislangia yhtään! No anteeksi. Miksi mun akun varaus on päin peirasetta? Oho, se on huono. Se on vittu ollut koko päivän. Sun pitää hyppää tänne ja tehdä juttuja naisena. Pariskuntana. Sun pitää tehdä juttuja naisena. Wow, liukastunut. Jos sä lehyppää kuolemaan. Ai, taistelemaan. Kun ostaa Wars. Jota, mä tänne. Mitä? Kato no miten nätti, siinä on pinkkejä ja turkooseja valoja. Mäkin haluun tollasen. On hyvin nätti. Frozen. Aha!
hänen piiloon. Siinä on niin värikäs ihminen, että mä näen joka puolelle. Minua vaan ammutaan joka suunnasta. Mut mä en pääsy yli miten kauniintele, että oh my god. So pretty. Musta tuntuu, että mä missasin jotain. Moi. Ui, ui, ui. Tuo oli jotain mun mielestä. What's this? Well, mä oon täällä, mä en voi tehdä mitään. Tuo tuli poli. Mä olin tossa oven takaa, niin se poliisi vaan meni ohi. Joo. Ai! Miks et sä ottanut kiinni, nainen? No, mihin mun nyt pitää mennä? Pitää odottaa. Aina miesten pitää odottaa, nice. Niin. Ai, poliisit tulee. Mä menen taas tuon oven taakse, niin voisi tulla hauskaa tilanteita. Kuole nyt. Hei. Ah! Pahoinpitelin poliisin. Sain elämän. Mutta hän ensin pahoinpitelin nyt. Saitko ikuisen elämän? Sain. Nyt mennään täysiin. Juu! Oh my god! Sinne meni varageneraattori. Ai, ah. Et kai sä nyt oikein. Miten vitussa mä tänne tipuin? Oh my god, sikaa. Oink, oink. Sillä on aina kiva fakampukalikot vain. Pitäis mun nyt mennä takas sinne? Mitä luultavimmin? Ai vittus. Okei, okay, onneks mä kuolin tohon. No tossa on. Älä anna mää! Ai poliisi, poliisi jo! Die bitch! Nyt tekin haavoittelu. Mä oon ihan turvassa. Hevosen turvassa. Tuu korjata. No minä tulen, koska sitähän miehet tekee. Sure. Hidasta touhua tämä. Sellaista se on. Shatter me! No mikä ei ole? On formula tuolla kuitenkin. Mitä sisään? Ora, ora, ora! Huhmeen. Backstreet. Wii! Kato, kun se tulee taikaa käsistä. Se on Elsa! Not everybody's Elsa. Everybody's Elsa! Mennään seisoo. Arg blerg. Tee jotain! Voidaan tehdä Batmanit. Wii! Tai Spider-Manit. Nyt se hypit. Place to place. Wow. Oi paska. Nyt lähdetään ajamaan. Laitetaan ensin rahat. No onneks me ei lähdetä vielä mihin. Ai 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 ai, nää poliisi käy minun puhun. Hei tuu tänne. Pora tämä. Mikä? Toi ja toi. Kaikki minkä näet. Tää poliisi jahtaa mua. Pedofiili! Apua, nää seuraa mua. Mä seuraan sun Instagramissa. Niin tekee. Ai ai, kaikki massit häviää. Oh. Miksi se kutsuu mua herraks? Koska sä oot itsesi herra. Tänäänkin. Kato miten paljon rahea. Niin on. I cannot. Kohta me saadaan spesiaali. Spesiaali. Täällä on rottia tai hiiriä. Rättä hiiriä. Sepöjä hiiriä. Mitä nää haluat mä teen? No mun pitää tehdä jotain taas Spider-Manille.
Ei kyllä tavoin... En tiedä. Aha, se on osa tota Spider-Man juttuu. On se käynyt täällä? Musiikkiin. Mikäs tää? Pitää tähän tänne! Tarvitaan. Aha. Mitä sä teet? No se ei vaan sun kohta. Tuu tänne! Venaa massi! Kässi tuo. Tuu tänne! Kato nyt kuin paljon rahea täältä saa vielä ja sä haluat mennä. Koska kultaa mun täytyy antaa sun mennä. Okei. Okay. Noin hiiret vaan tiputtaa täällä rahea. No niin, nyt sun on aika mennä. Mä meen. Jätäkö hoitaa yks homma? Orhaa. Aha, se kieli osa sitä. Spider-Man jippuu, wii! Onko sulla nyt kaikki ossit? Joo. Spider-Man. Wild style on Spider-Man. Of course it's awesome. Because it's made. Samoin mennä mun pyörää huorolla. Drive safely. Valmi tuhatti joku ajan varovasti meidän laittamalla kulkupelillä. Extraordinary. Yes, that's me. Great, you drive. What? Pitääks nyt ajaa? Niin sä voit. Tehdä juttui. Pariskunta. Loo, saaks mä oman aina? En. Ai, nyt mä kävelin yli laidan. En mä voi tehdä mitään. Tää ajaa itekseen. Mikä? Mä tehdään noreita. Tadaa! On kauhean paha tietenkin. Sinäkin saa. Mä löin tammusta, kun mä tarviin sitä. Another Spider-Man. Others. Työnnä sitä. Se suuri sen isäkseen. Spider-Manin. Läliäkin te kaikkea. Lola ennetti. Ammu se. Lola se lähti vaan menee. Boom. Ammu kaikki vittu pyörät. Missä mä oon? Jaas, honey. Jopa kyylis. Mä oon mun selvisi ehties lähelle. Juu! Yes! Tuleeks sit jotain nyt? Kyllä sit tuli tommonen lappuliisa. Aha, mä oon täällä. Kuole! Tyyliin. Älä tapaa minua. Mitä mulle tapahtuu? Mä testin puuta. Lol, pääsin siihen. Hui! Ha? Ai tuo. Pitäis mun hypätä siihen. Kyllä mun pitää... Aina sun sinut. Pitää hypätä! Saakeli sun kanssa. Kiitos! Tiki. Eteenpäin, neiti.
pois sieltä. Noista tarvitsisi tehdä mitä vaan hyppää. Jumping, hey jumping, yeah everybody. Oh fuck. Row row. Ja toi dude vaan aikaa päin. Miten emmet väisti noin? En tiedä, taikatempuilla. Disney-taijalla. Oh fuck. Mut mulla onkin joku pyssy nyt käydessä. On mulla joku. Mä oon mun au. Ja sit meidän molempia on punoja on autta. Oh. Jos ne tulittaa tota paskanaamaa. Siistii musaa. Iiit! Kuin sulla noin tulee parempi pyssy? Mä tiedän, mulla on vähän tasokkaan pitää laiva. Ha, kuolee. Ja sen taas on tohon kyltti. Okay, lady. Yeah. Wee yup. Good that. Sinne meni. Sinne meni. Wee. Kunnon super sankari meinin. Smush me! Well, well, bitch. Mä ois mennä tohon. Taas kytä. Why don't do that? Sieltä. Nova tuhoa tai siviiliautoja. Mm-hmm. No, mitä tää hänet tekee? Ammut vaan kaikki. Mut miksi ne tulee koko ajan lisää? Mä haluan mennä tänne taakse. Missä mä olen? Mä haluan tässä. Vaikka mikki meidän välissä. Mä haluaisin nyt enemmän. Niitä on kolme, mutta missä se... Minä on kolme. Ei ollut niin kauan kuin mä luulin. Ok, go! Whee! Hurry! Mary! Whee! Lähdimme lentokoneella. Piece of resistance. Darn, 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 darn it, darn. Trash can. Trash can. Hoot. Ice cream, Joe. Ice cream, you scream, you need me at ice cream.